vaihtoaitiosta pukukoppeihin. Soikin tilanne karkas meidän hyvä pallon syöttelyketjut sen takia, että puskettiin vastustajaa päin ja menetettiin pallo. Taas annettiin ihan suoraan vastustajalle parhaalle maalisektorille pallo. Nyt. Ensimmäinen oikein kunnollisesti. Parhaalta ja maali. Hyvä. Ei sitä tarvi hyvä joukkue kuin yhden paikan. Ei, just noita. Tämmöisiä. Tämä oli hienosti pelastettu. No, Toivottavasti se nyt vähän herättää. Kuka se syö? Kukas? Kerkee. Puolesta! Ei mene. Ei mene. Opasi kovaa! Aino! Tää on ollut aika sählinkiä, niin meidän mielestä. Suuri yleisö saadaan vauhtia ja vaikka kannasta. Kato, se on ypä. Tätä se tiesi. Oliko se 18? Se oli kyllä oikealla puolella kumpikin. Sinne vaan kiinni. Joo, tota Se oli kyllä hieno maali. Joo. Siinä oli malttia kyllä. Sitä ei tarvitse kehittää.